Olen tehnyt kaksi runoa sisällissodasta 1918 ja sieltä aiheen kahteen seuraavaan runoon, jotka liittyvät toisiinsa. Ensiksi leirin tuska. Hän katsoi, katsoiko aina eteenpäin. Kun kutsui, kutsuiko, että joskus jälkeenpäin voisi olla luona toverin, sen punavalkoisen, vaikka tapasi kaverin, sen tuskan täyteisen. Oli tuskaa, tuskaako, kun tuttu telotti. Siis turhaa, turhaako, kun mieli järkkyy. Tuo naapurin mies, kun sodassa kavalsi, hänet punaiseksi ties, piti olla hyvä toveri. Niin riutui mies leirillä, jonka valkoiset pystytti. Oli siellä myös kuolon kävijä, joka sinne vangit lähetti. Mut pieni hyvä ele pääsi kotia hetkeksi ja vaimoaan lähelle, joka pian jäisi leskeksi. Hänet toi tuttu mies niissä hevoskärryissä. Paikan kyllä ties, asui ihan lähellä. Käy kuolo luvatta. Näin itseään ajatteli. Ajatteli. Tarina jatkuu runossa suhteen suru. Siis kotonaan käymässä oli vanki punainen, piti lapsiaan sylissä ja helli halaten. Ei ketään syyttänyt sitä omaa tilansa. Eikä edes pyytänyt, vaan rakasti vaimoa. Voi sitä lämmintä suhdetta, joka paistoi perheessä, vaikka elo oli murhetta ja hän vankileirillä. Pitkään vaimoan syleili ja jutteli lapsilleen, joita kahdeksaa kaipaili. Kun itki piikki aidalleen. Oli arkussa leipää kovaa, lapset pohjalta haeskeli sieltä isälleen ruokaa, että jotenkin pärjäisi. Sillä hänet vei takaisin se tuttu vangin vartija. Olisi saanut viedä kaipuunkin, joka oli siellä kodissa. Mies kuoli kovaan nälkään, sillä järsi vain kannikkaa. Sitä akanosta tehtyä leipää, joka vain mielen turruttaa. Niin lähti vanki Tampereen, sinne mistä ei ole paluuta.
jäi perhe suurisuruineen. Mutta nyt on heidän isän turvassa.